Hyvinkäältä lähdettiin ajamaan autolla kohti pohjoista. Lemmenjoella seuraavana päivänä joskus yli 20 tuntia myöhemmin. Ajeltiin hiukan kiertolenkkejä ja 1230 kilsaa näytti navi, kun lähdettiin pihasta. Meillä kävi joku ihme kämmi tämän äänen kanssa. GoProhon jäi mikrofoni kiinni, mikä ei ollut päällä, niin se poisti kaikki äänet. Joten ensimmäiset äänet tuosta vaellukselta näkyy vasta tuossa varmaan Morganumojan jälkeen tunturissa. Pistetään musaa soimaan ja vähän nopeutettuna automatkaa. Päätettiin alkaa keskileveitä kokkailemaan jossain Pohjanmaalla. Pysähdyttiin vähän pärkkiin. Ja sitten ajateltiin, että lähdetään siitä jatkaa matkaa. Hauvatkin halusi vähän jalotella. Aika kiva lejaa yöllä, kun oli hiljasta, eikä ollut kauheasti liikennettä ja upeat maisemat. Tää on jossain Kausti silloin tää pätkä. Vielä 800 kilsaa jäljellä. Tässä saavutaan aamu 4 aikaa, 4.18, niin Rovaniemelle. Tässä vaiheessa tuntuu jo, että ollaan voitopuolella matkalla, niin kuin toki se onkin yli puolen väli, mutta oltaisiin vielä jatkamista, niin vähän yli 300 kilsaa jäljellä. Kyllä nuo reissut on aina tommosia. Tässä saavutaan Kittilään ja sitten sieltä valkattiin semmonen hiekkatie, mistä oli aika karseta ja toi oli joku 58 kilometriä tällaista. Me mentiin Pokan kylän läpi. Tulipa nähtyä tievapaari näin kesäaikaankin. Viimeksi menty kelkalla sieltä ohi. Ja Knoppina muuten Pokka on Suomen kylmin paikka ollut mitatusti. Oli kyllä autosen näköinen tän hiekkatiepätkän jälkeen, että tässä me ollaan taukopaikalla hiukan ennen Pokan kylää. Oli pakko alkaa jalottella ja päästä koirat ulos ja vähän itsekin koittaa, että pysyy hereillä. Se mikä oli kiva tähän aikaan kesästä, niin siellä ei ollut vielä yhtään ötököitä tuossa, ei niin matkalla kuin Lemmenjoellakaan. Ja muistelen lämmöt oli ihan kuitenkin kohdilla, oli kiva kävellä ja vaeltaa tuolla tossa kelissä. Tossa oli näköjään joku pitänyt node. Tosiaan keltiin kaffit tästä ja sitten jatkettiin matkaa. Ja tässä päästiin vihdoinkin Lemmenjoelle. Ja ollaan tässä niin kuin jokiveneessä, pelastusliivit kaikilla hauvoista lähtien. Ja näillä me aloitetaan matka Jurkulahdesta kohti Kultasatamaa. Eli joku 25 kilsaa oli tää matka. Ja se meni kyllä niin kuin ihan puolitoista tuntia se meni. Kylmää oli tossa kun lähettiin. Pipo joutui käyttämään ja PTV, jos joku löytää tuon North Facein pipon, niin jättäkää Jurkulahteen, mä hain joskus se sieltä. Se tippui jonnekin sinne matkalle, kun lähdettiin kävelemään takaspäin. Tuossa 25 kilsan matkalla oli pari kohtaa, joita joutui kävelemään. Sen takia, kun tuo vesi on matalalla, niin kuin tässäkin näkee. Ja otti tuolla jokivälillä vauhtia ilman matkustajia ja pääsit sen matalikon läpi. Ja siinä oli laiturit rakennettu tuohon rantaan, että pääsi rantautumaan ja kävelemään sitten sen matalikon ohi. Hienot maisemat kyllä.
Tässä on yksi niistä ohituksista, missä jouduttiin kävelemään. Siellä oli ihan hyvin polut niitä ohituksia varten ja juurikin näissä nousuissa oli vielä tuollaiset nartsakaiteet, että mistä pitää kiinni. Ei ne on pitkiä matkoja ollut. En tiedä, ehkä muutama 100 metriä joutui kävelemään tuossa hikisin pukkas, kun joutui kiipeä tuohon pienelle harjulle ja sitten menee siitä niin harjun päällä joen yläpuolella pelastusliivit päällä sitä reissua, kun sen ei viittynyt kauheasti alkaa ottaa takkeja pois. Ja sitten jo laskenut teki sen ylityksen jälkeen. Sateiselta näyttö, mutta itse asiassa koko reissulla ei tullut sadetta kuin ihan viimeisen päivän. Tässä me ollaan saavuttu sinne Kultasatamaan ja siellä, jos jaksat siitä jatkaa pitemmän, niin siellä on mahtava tämmöinen iso kota, missä voi niinku jäädä tekemään tulistelua ja kokkaa sapuskaa. Tää on oikein riittävän iso kokoinen. Tästä lähti sitten ihan tapponousu. Toi oli joku 5 kilsaa pelkkää ylämäkeä tuosta Kultasatamasta, mikä näkyy tuolla, niin eteenpäin kohti Morgamoja. Ja tää todellakin on pelkkää nousua. Ei se sillä paha, kun se oli aika pientä, siis loivaa, mutta kyllä se niin kuin jaloille otti, kun pelkkää nousu oli. Tuli ihan UKK mieleen näistä mettistä, mitä täällä on. Tuossa nähdään, että lähtö on sieltä Kultahaminasta, mihin se vene jättää, ja siitä on, no kun ei se ollut 5, kyllä 3,2 oli siis tuohon Morgamojalle. No jotain 4. Riippuu vähän mitä reittiä sit kierretään. Lämmin tuli tuossa nousussa, että alkaa vaatteet pikkuhiljaa häviä päältä, kun hiki alkoi pukkaamaan. Ja nousu vaan sen kun jatkui. Se mikä tuossa oli hyvä, että niitä ötököitä ei onneksi ollut ehtinyt vielä tähän aikaan nousemaan kesäkuun alussa tonne. Vihdoinkin koitti päivä 2 ja saatiin äänet takas tuohon GoProhon, joten nyt selostus jatkuu retkeltä. Tulepas lämmitys nousussa. Tää on vielä helppo, kun ei merivitä. Sitä niinku mönkkäriuraa. Mitä täällä kävellään täällä? No kiva, kun ötököitä ei vielä ihan kauheasti. Niitä on vähän tullut, mutta ei paljon.
Hienot maisemat täällä Lemmenjoella. Me suunnataan nyt sieltä Morgamojalta tonne Matti Travadakseen ja sieltä sit sinne Ravadaskönkäälle. Ja siellä olisi tarkoitus olla tää yö. Tää on vaan hikistä tää nousu. Tää on 2 kilsaa noussut tuolta mistä tultiin. Täällä kiva täällä tunturissa kävellä, kun tuulee, niin ei tuu niin hullu hiki. Mut kyllä tää aurinko porottaa aika kivasti. Se mä huomasin just äsken, että mun pipo tippui jonnekin tossa matkalla. En viittinyt lähteä enää tetsaa hakee sitä. Ilman mennä. Jes, huippu saavutettu tässä. Komeet on näkymät. Menee ihan suoraan, kun laittaa mennään tuonne. No joo. Mennäänkö? Mennään. Poro. Hauvat haukkuu poro. Entä näkyykö GoPro nyt tuolla sitten hyttäilee tänne. Ohitti meitä tästä polkuu pitkin. Täälläkin mahtava päivä. Täytyy katsoa muuten säätiedotus sit vielä, että onko se huomenna edelleen sadepäivä. Ai niin. No veemäistä sitten. Ja me mietittiin sitäkin, että hyppäisi Ravadakselta veneen kyytiin. Ei se välitä teistä. Se on porvaa. Kaikki on. Ja poronluita. Se näkyy vielä lunta tuolla. Aika paljonkin. Komeet on kelit tänään.
Aivat. Eka opastetta on ollut pitkään aikaa. Se on varmaan tosiaan se Korhosen kirjasto, se mökki, mikä siellä näkyy siellä. Joo. 1,6 on tuohon Matti Ravadakseen. 6,1 ollaan tullut. Joo. Muuttu maisemat taas, kun laskeutuu tuolta alas tunturista. Ihan kuin hieno keli tänään mennä. Kauhaa jo toi Ravadas. Tuosta saa juoksevaa vettä. Pitäisikö ottaa se sun pullo tyhjentää ja juoda? Niin. No, tää on siihen. Komeet on kellot ihan tuossa UK:ssa. Uudet tuvat näköjään. Matti Travadas on tää paikka. Joo, tuot tuli. Hakasaaren tämän päivän päätepiste Ravadasniemi. Mä olen joku 11 kilsaa tullut tänne about sitä luokkaa.
päätettiinkin jatkaa vielä 3 kilsaa. Ja kun minä sinne Ravadaskönkäille saakka tänään, Ravadakselle. Ja sitten käydä ilman rinkkoja siinä Könkällä. Koska tänään on hyvä ilma ja huomenna pitäisi olla sadetta, niin ainakin pitäisi olla hyvät näkymät. Tämmöistä jolkottamista tää on. Tulee mieleen ihan UKK maantiekuru. Oikeastaan hyvin samanlaista. Niin tosta Ravadasjärvi 0,8. Niin tosta tulisi kato muuten 2 kilsaa, ja jos me mennä tohon ja käydään sit, niin se on +/- 0. Päätettiin jatkaa tästä nyt tosiaan, niin mennään Ravadasjärvelle. Sitten tulee pyöreästi 14 kilsaa sieltä Morgamaalta. Just todettiin, että jos se olisi ollut hauvia mukana, niin olisi mennyt periaatteessa vetää vielä ruuat ja se kävellä Nurkulahteen saakka. Nyt viitti lähteä rekittämään. Joo, mennäänkö tonne reuna? Mennäänkö tonne reuna? Päätti menen vielä Ravadaskönkää käymään. Hienoa ilta. Täytyy ottaa puusta vaan tukea. Isänpä. Kyllähän on. Niin kato, jos menee toi polku myös rantaa pitkin, jos pääsee kumpaakin. Joo.
Joo. Mä kuvattelin, että enää yhtään nousuu tänään, mutta vielä tulee. Tuo rantareitti on vähän huono. Häpelettä on parempi. Pitää paremmassa kunnossa. Niin tää yläreitti menee tässä. Tuolla rannassa menee se, mistä me tultiin. Mukavampi tässä on kävellä. Se pystyy vähän heikkoiluttaa. Palla oli eilen niin hyvän näköinen, kun Heinolle hieroitti sen yllyä. Kyllä oli tuolta Ravadasjärveltä, kun nousi 300 metriä ylös, niin oli tosi lihakset lämmittävä aamu. Nyt on kivaa tää tämmös tasasta tää paana. Kameralle höpötteli. Aituri. Härkäkoski. Ylityspaikka. Paikani siinä tämmösen nippelän takana niin on tää ylityspaikka. Onks tää noin tyhmä toi? Oh. Oli ihan show laittaa tuo vene tähän. Joutuu kahlaan kyllä tonne saakka, että Tälläkin näköinen tekniikkalaji. Me nautiskellaan kyydissä. Hei, kato, se ottaa nyt kiinni tohon. Toi. Niin pohja. Eikä kun toi. Kato toi. Mä otan tän kiinni. Härkäkoskelta tää lähti menee tätä rantaa pitkin.
Aikamoista kivikkoa. Täällä on kyllä räppillä päässyt hyvin. Aikamoinen nousu. Niin on. Kymppi olisi nurkkuu. Jaa. Juhu. Joo. Minä 13.2. Me ollaan tossa. Ei olla kuin siinä. Ei kun joo. Säädetnimässä ollaan. Paljon sit on 2,6. 2,6 on tuohon Sotkajärvelle. Sitten on 3,4. Ja siitä on... Niin, siitä on vitonen sitten. No on vähän enemmän. Ei kun... 2,6. 2,6 ja sitten on toi. 2,6 ja 1,8. Noniin. Noniin. Nonne. Semmonen. Missä vähän lohta. Ei ois paha. Tossa 2,6 ja sit onkin jo parkkis. Mennään varmaan sitä. Joo, mennään. Joo. Rokastutus. Noniin. Juurakkoista ja kivistä on tää
polku täällä ylhäällä, mutta makeat on maisemat. Päätepiste. 15.2 tänään tultu ihan. Kiva sadekuuro iski tossa. Ihan läpimäräksi, kun ei enää vittinyt heittää noita isompaa sadepiittaa. Ehkä pitää nyt pääsee autoon. Tultiin katsoa muita nähtävyyksiä Inariin tai Jäniskoski. Sinne tultiin. Ne on tommosia sadekuuroja. Tää pääsee tuohon uloskin. Nyt täällä on kyllä. Vaihtelee jotenkin tosi paljon täällä. Mm. On tässä nukkumaetussakin. Tämä on näin jotenkin iso paikka. Ei mä tule katsottu. UK-koulusta. Joo. Tultiin vielä tähän Hiidenportin kansallispuistoon. Valolampi on näköjään tää paikka. Pitäis kattoo tätä karttaa.
reissu alkoi tulla vihdoinkin päätökseen ja Hiidenportissa me käytiin kävelee pieni pätkä. Paarmat oli siellä noussut ylös ja siellä oli aika paljon niitä. Täytyy tänne tulla uudestaan tähän puistoon vielä. Tää on kyllä hieno ja jylhä puisto. Mutta näihin tunnelmiin seuraavaan videoon.